toisenlaista. Nökäleet täytyy ottaa varovasti pois tästä ja oksat, ettei ota liian syvät, ettei siihen tule haavaumaa. Niin tämmöistäkö ei saa sitten tulla vai? Joo, se ei pitääkö siinä, minkälainen se käteen on, että ja se jää monta kertaa piiloon. Mutta siinä kun sä teet nyt sitä sidettä, niin pitääkö sen olla erilainen? Siihen ei saa tulla tämmöisiä haavaumia. Ei juu, se on vähän liian. Nyt tästä voi vähän huomata tästä. Tämä voidaan niinku kolmelta kantilta siis ottaa pois tätä kuorta. Mä koitan katkaista sitten tuosta. Siinä on hyvä. Nää kyllä täytyisi käsi ihan. Sä pyörität sitä tuolleen. Joo. Notkistaaks toisen niinku sitten? Vai mitä tuo niinku tekee? Tää ei katkee kyllä niin herkästi sitten. Tää ei se täytyisi juohvasti saada se jatkumaan. Niin sit kun tuo on niin paksu, niin se ei enää meinaa oikein mennä. Kyllä siinähän se on, että siinä olisi nyt yksi. Nyt mä otan tästä sitten ja asetan nää suurin piirtein nää pitemmät tänne samaan. Eli laitatko sä aina niinku nää sinne sisälle päin tuo tietyn värinen osa vai? Joo, siinä on nyt kahdenlaista. Tätä näin suosii joku, mutta näitä on mahdoton saada siis kaikkia. Ja se vihtamestari tulee. Vihtamestari ei tiedä mitään. 6, 5. Sitten vaan katsotaan niinku sopiva paikka, mihin se niinku Niin. osuu vai? Joo. Katokko siinä on hyviä raudoksiakin paljon. 7. Laitatko sä niinku yhdeltä puolelta kaikki vai pyöritätkö? Pyöritetään ympäri. Joo. Aika hyviä. Joo. 15. Pitäisi tarvitaan näitä lehtiä sitten. Sopivasti pois. Tänne kasaan vaan niitä.
6. Joo. Se taitaa olla just. Katsotko noin paljon siitä? Joo, täältä tuli eri järjestys. Miksi se noin paksu teit? Va. Noin täytyy ottaa pois. Ne on kuollut lehti. Sä ottaa pois. Jos laittaa pakkaseen, siitä tulee liian iso hei. Tuolla voidaan vikkoa saman tien. Joo, se No on kyllä mä voin sitten lopettaa tähän. Joo. Tuliko se nyt 20? Aiku. Ja aiku hyviä. Niin, okei, se mihin toi laitetaan? Sitten Tuonne pitää tästä. katsoa Joo. tarkasti. No niin. Laitetaan niin. Eli keskeltä, sit siellä oli päässä oli Ylhäältä. Sä oot puutyön tekijä, sehän kuule Niin, kättää mä- heti. Ja kato, kun mä oon tehnyt noita pajutöitä, siellähän tehdään sit pajusta Niin. tommosia solmuja. Joo. Mut se on aika kovaa se Mm. pajun. Eli sä teit niinku 3 kierrosta suurin piirtein ja sitten tuli tuo. Joo. Ihme hyvin se kestää tuolla. Mhm. Kyllä se joskus sai sen poikki, kun se vetää. Jos mitä paksummaksi tulee, niin sen vaikeampi. Pitääkö sitä jotenkin terotella? Tuolla näkyy jo joku jänne. Lykkäsin kaksi. Mutta pystyy. Kuulostaa paremmin. Sitten se niinku päätellään tolla tavalla, että tehdään tolle ympäri tuolta. Sieltä se nyt onkin, että Mhm. verran. Sitten kun tuo menee pieleen, niin sitten käytetään Niin. niitä, mikä ne oli autokumirenkaita. Niin, eikä Pyörä- tarvitse tekee semmosia, niin niitä ei viitti noita ruveta tekemään, mutta ne on ihan just jos pakasta. Niinpä. Ne on kauniita. Niinpä. Joo. Sitähän voi Eihän kokeilla. vaarikaan kaikkia tee, mutta että noi on hyvä säilyttää tommonen. Se on hyvä, ne on kauniita. Mm. Auton renkaallahan sitä kumilla, tai pyörän kumillahan se on hyvä, eikä auton renkaalla, ne on vähän liian isoja. Isä ja opetti sen, että niin tekee siellä päin tehtiin paljon, että joka puolelta otettiin tää, että se voi tämmöisen kiilamaisen tehdä, että, Just. että sitä ei tarvi päähän. Mihin se laitetaan sitten se pää sitten? Saako sen vielä sinne? Ei se mene, laita toiseen. Ai niin, se laittaa sen takia, että sen saa roikkumaan. Niin, Joo, näin se kuivatetaan Lenksu. nyt tosta. Joo, just. Joo, niin. No niin. Siihen laitetaan kuivamaan. Oi on oikein. Niin sitten vielä tuo Tuolta ylempää. tää. Niin, joo. Ai.
Sitten laitetaan piiloon, ne laitetaan peittoon, että kuivutetaan. Tekin laitatte ne autot. Onko siellä lämpi päällä autossa? Eihän se kesällä. No siellähän ne. Tai eikä, kun nehän voi laittaa siihen katoksen alle ja laittaa vaan pahvin päälle. Meillähän toi Piiteri. Niin, siellähän on hyvä, mutta täytyy laittaa pahvi päälle, ettei me pölyä. Joo. Niin kuin meilläkin on tuolla autotallussa, niin siellä on pahvit päällä. Niin. Joo. Ja kato, kun ei sitä sillä tavalla käytetä, että sieltä haetaan sitten hirveästi puuta, että sille niin pölisissä Joo, joo, muuten joo. kaupassa Kuitenkin. sitten. Olla, ettei saa. Ei sit saa. Jos sen pakastaa, niin laitetaanko se tolleen tuoreen? Joo, ehdottomasti. Joo. Se täytyy laittaa tuoreena ja kelmun laitat ja sit laitat tuolla maalarin teipillä sen kiinni. Tai sen folio. Niin, folio tarkoitinkin, joo. Ja sit ei tarvitse päätä laittaa, hei. Ainoastaan tuon lehtiosan. Joo, just. Ja Sit laittaa sä sen tiukkaa tarvitset siitä. Joo. Ai hitsi, kun tuli hyvä. No toi, suurin piirtein. No niin. Aion. Tök. Mä tiedän tuosta. No niin. Hei.